oli semmonen arviolta kuukauden verran odotteluaika. Hyvää huomenta. Nyt ollaan saavuttu Bukarestiin. Seuraavaksi suunta kohti moottoripyörävuokraamoa. Nyt on huhtikuu. Tarkoittaa, että toi isoin vuoristotie, mikä menee ainakin 2 kilometrin korkeuteen, niin se on kesäkuun puoliväliin asti suljettu. Nyt kun on Bukarest jätetty taakse, on aika ottaa pieni pyörän esittely. Huomatkaa, että tässä on tämmönen erikois. Ei ole vaihdekeppiä. Kytkinkin on täällä vaan ihan näön vuoksi. Paikka on Florestis Toenesti. Suunta on kohti Bloodsavestä ja kotipaikkalinnaa, mutta matkan varrella olisi ainakin hyvä saada jotain syötävää, koska mä en oo syönyt kuin aamupalaksi banaanilettuja ja pari kuppia kahvia. Jännä. Joskus sitä luulee ostavansa jotain. Se on tässä tapauksessa pähkinöitä. Mutta ei. Ne onkin jonkinlaisia suolakeksejä. Löysin kivan kodin. Koristeellista designia. Joo. Jotain keltaista mitäliä ja rypsiä täällä kasvaa paljon. Ja vuoret. Tuolla näkyy horisontissa ja valkoisia. Niin, nyt on saavuttu Google Mapsin osoitteeseen ja Hotel Duettia etsimään. Ja katsoin, että tuleeko tässä lappuliisat paikalle, kun autoikkunoihin laittaa jotain läpysköitä, mutta ei siinä vissiin kuitenkaan sakoista kyse ole. Vitestiin tultu ja nyt vihdoinkin ruokaa. Ja sitä on paljon. En tiedä. Mun mielestä siellä luki grammamäärä. Liha oli 350, mutta näköjään ranskalaisia on myös toiset 350. Ja sitten tietysti alkoholiton Ursus. Sitten Uukkarin aika, koska tämä tie ei vie Roomaan. Tämä vie Bobanaan. Vitestin hotellihuone esittely. Johan tuli tänään ajeltua semmoset, varmaan kun tauot pois lasketaan, niin 6 tuntia. Oli aika jees. Keli oli lämmin. Nyt näin lämpimiä kelejä ei enää olekaan luvassa tämän jälkeen, mutta ehkä se ei haittaa. Nyt ikkunasta näkyy, täällä Hotel Duet on siis, tuli matkan varrella puukattua semmoista. Sitten se olisi nukkumaan menon aika. Yökin on jo laskeutunut, kun istuskelin tuossa hotellin terassilla ja siinä oli mielenkiintoisia kohtaamisia. Siinä tuli muun muassa Lidlin kassimies tutkimaan pyörää. Hyvinkin
intensiivisesti. Ihan kaikki ei näy videolla, mutta siellä se muun muassa jotain kosketteli moottorissa. Sitten toinen kohtaaminen oli, että siihen tuli semmoinen ruotsalainen moottoripyöräilijä myös. Ja se kertoi, että se oli käynyt Syyriassa, tai ainakin yrittää käydä Syyriassa, että oli Turkkiin asti päässyt ja kierrellyt sitten siellä. Ja nyt oli matka, jatkuu kohti Ruotsia. Mutta juteltiin, että käytäisiin tuossa aamulla sitten tuolla Drakulan linnalla. Joten tämän päivän osalta voidaan sitten todeta, että hyvää yötä. Huomenta. Nyt on nukuttu hyvä yö. Ainakin kohtuullisen hyvä. Ei tässä ollut mitään ihmeellisempää säätöä. Ja aamulla kävi ilmi, että suihkunku otti. Vesihän ei mennyt tuolta mihinkään muualle kuin sinne ja tonne. Jääkaappi ei aluksi toiminut. Syy löytyi sitten tuolta jääkaapin takaa. Hyvä. Kohta kello tulee 7 ja aamiaisen aika. Ei olekaan ihan pelkkää täysin puhdasta sooloajelua, vaan välillä voi vähän verkostoitua. Tässä on jotain jännittävää. Toinen vesi oli yön jääkaapissa ja se on kylmää. Toinen vesi, jonka mä otin hanasta pulloa, oli myöskin yön jääkaapissa. Se on ihan jäässä. Tervehdys! Ollaan saavuttu nyt tänne Drakulan oikealle linnalle, eli Setatipoenari. Ja ollaan tässä Osmanin kanssa, Osman from Sweden. Tonne ylös pitäisi päästä, eli nyt kiivetään. Hullu jyrkkää porrasta. Tässä meinaa tulla hiki. Me järkeiltiin, että tää musiikki ja puhe tulee tuolla sen takia, että karhut pysyis poissa, koska täällä hirveästi varoitellaan niistä karhuista. Että kuulemma täällä oli viime vuonna ollut ainakin 10 karhua ja oikein läheltä oli päässyt niitä kuvaamaan vähän vaarallisenkin läheltä. Ja pari vuotta sitten joku turisti oli täällä karhujen toimesta tapettukin. Mutta linna näkyy jo. Huhhuh. Niin. Siellä on yksi puoli siltoja. Ja nyt aletaan olla lähellä. Pyörät jäi tonne alas. Teloituksia. Hirveän massiivisia tiloja ei tästä linnasta ole jäljellä. Mutta maisemat on kyllä aikamoiset. Tällainen on Gladseivästäjän koti. Katsotaan vielä paluumatka, että tuleeko karhuja vastaan. Kyllähän se semmonen tässä kohtaa sopisi. Okei. Tässä ilmeisesti on sitten Vlad. Ja tossa on joku
viiksekäs kaveri. Kas niin, Vladin linna oli nopeasti läpikäyty. Taas pyörien luona. Mut me lähdetään ja tätä, mikä Trans-Ferguson tietä tonne ylös siihen asti, mihin se on suljettu. What is he eating? Huh? Grass eating or something? Quite Garbage. Yeah, quite relaxed. Huh? Quite relaxed it is. Everything's okay. Yeah, 1285. There's snow everywhere. You That's- know, if you want, we could cross. Ah, yeah. We drive and we see how it looks like. Let's do. If it's snowy or icy or something, then Then we turn around. yeah.
No niin. Siinä oli semmonen arviolta kuukauden verran odotteluaikaa sen Aura-auton perässä. Siitä ei nyt ihan heti yli parimetrisestä hangesta läpi mennä. Mutta olipahan mahtava käydä täälläkin kääntymässä. Transfegeressen Ferguson joku, tarkistetaan nimi sitten. Uteliaisuus vie seikkailuihin. I went 2 times there. But now I came from South Turkey. Siinä taas yksi. Siinä se syö noita. Osmanin piti lähteä, koska aikataulu painoi päälle ja tästä on kuitenkin semmonen yli 100 kilometriä sinne Braninlinnaan, joka oli nyt hänen aikataululle ja suunnitelmille ihan päinvastaiseen suuntaan. Näköjään vuoristosta päästiin just sopivaan aikaan pois, koska siellä sataa ihan kunnolla. Ja mä lähden kohti itää ennen kuin tässäkin alkaa sataa. Kesä kuivaa, minkä kastelee, mutta nyt on hihat märät. Oho, penkkikin on märkä. Ois pitänyt pysähtyä ajoissa, ois voinut. Tuolta vesisateesta on tultu tähän ja lisää vesisadetta on. Toivo, ettei tähän pisteeseen asti olisi tarvinnut tulla. Aina asiat ei mene niin kuin toivoo. Täällä on tämmönen Via Vita Drum Viata. Yksi seikkailuelementti on se, että altistaa itsensä elementeille.
No niin. Otetaan tääkin kokeillaan. No niin. Auton naarmuistakin on selvitty 200 eurolla. Ei tarvittu vakuutusyhtiötä, ei tarvittu poliisia. Oppirahaa. Jatketaan siitä, mitä oltiin tekemässä aikaisemminkin, eli biotyömaita. Täällä nyt on tämmösiä koiria välillä. On kyllä kasteen näköisiä sateen jäljiltä. Oi. On pikkasen sormet kipeät kylmästä. Jesus, mutta perillä. Tuossa on se hotelli. Vihdoin. No niin, tuli hyvin harjoiteltua käsittelytaitoa taas kun pyörä tuosta portista sisään. Joo. Tuon edellisen tapahtuman jälkeen se oli ihan hyvä treenaa taas vähän, että saa se. Mikä päivä. Mahtavia seikkailuita, mutta välillä seikkailuita, joita on vaan pakko joskus kokea, mutta ei ne niin toivottavia koskaan ole. Kyllä ne opettaa. Niin, kivan näköinen huoneisto sai täältä paikasta. Ja on muuten kiva olla lämpimässä ja kuivassa. Äskeisen kokemuksen jälkeen sormiin on palannut tunto. Niin, se oli 200 euroa se auton maalaus. Pikkunaarmu, joka näyttää tältä. Semmonen. No, pikkuraha oppimisesta. Ja sitten jotain maksaa tietenkin toi uusi tämmönen. Miksei näitä tehdä niin kuin jostain joustavasta materiaalista? Lapsilla on semmoisia kaiken maailman leluja. Niin, miksi se pitää olla semmonen, että heti naks poikki, osta uusi. Naurettavaa. Mä otin suunnitella heti paremmin. Uskotteko? Vihdoin ruokaa. Aamulla tuli syötyä Hotlalla voileipiä ja sen jälkeen suklaapatukan söin. Prätkä siinä kaatuessa törmäsi siihen autoon ilmeisesti, koska siinä joku jälki oli etupuskurissa. Ja tää tyyppi tuli, se oli hammaslääkäri. Silloin oli potilas siellä. Välillä se oli siellä ulkona mun kanssa selvittelemässä vakuutuspapereita ja sit se sanoi, että poliisit. Sitten mä sanoin, että voisiko olla ei poliisi. Ja sit otin yhteyttä tähän prätkän vuokraajaan, joka olikin sitten niin, että hän tulkkasi ja hän keskusteli tässä ja hän toimi tämmöisenä välittäjänä. Ja sitten löydettiin rauhanomainen ratkaisu, että no, siellä istuskelin sitten ja odottelin, siellä oli potilas menossa hoidettavana. Ja jossain kohtaa sitten se oli kuitenkin siellä keskioperaation vastannut tälle moottoripyörän vuokraajalle, että joo, ok, rahat on tullut. Huomenta. Kylmä päivä ja aika sateinen, etenkin aamupäivä oli aikaisempien ennusteiden mukaan. En ole vielä katsonut uutta. Kohta tarkistan. Nyt kun on syöty hyvin, nukuttu hyvin ja käyty suihkussa hyvin ja otettu vielä vitamiinitkin, niin olo alkaa olla aika semmonen positiivinen, etenkin niin kuin ton sään suhteen, että taidanpas lähteä yrittämään. No niin, nyt olo on kuin sipulilla. Kuoria on paljon. Sadetta on pidelty tässä. Ja sitähän voisi pidellä vielä. Onhan tää hieman märkä. Pyyhähän olisi ihan kiva. Tää on kiva kesäkaupunki.
Number 5. And this. Yes, very good. Thank you. Yhtä palkkiahan toi näytti, mutta oli siellä ainakin 8 litraa jäljellä. 12 tänne nyt mahtui sisään. Ei hassumpaa. Puolen tunnin ajo Branin linnalle. On oikein paluumatkaa. Tämä oli kiva. Sujuva. Hyvää vappua! Eiks näytäkin ihan vappuaatolta? Branin linna on tuolla. Siellä se on Drakulan linna. NV. Räntäsade oli liikaa. Se tuhosi motivaation. Vaikka ihan hienolta se Drakulan linna näyttikin siellä kohtalokkaassa kelissä, mutta nyt eri paikassa. Täällä sataa vaan vettä ja tämmönen mukava tienvarsin ravintola, jossa kahvia nautiskellaan ja kuivatellaan kamaa ja lämmitellään myös. Sormet ei enää ihan jäässä. Äsken oli vähän. Tää olikin mukava paikka. Restaurant Domeniul Valea ja Merilaro. Suosittelen. Sadekin on tässä kivasti vähän laantunut, vaikka kyllä sitä on koko päivälle luvattu tuohon reitin varrelle. Suorittamaan ja sulattamaan sormet välillä. Puuttuu sormilta. Peukalot, keskisormet, etusormet. Ylitettiin onnistuneesti vuoret. Hieman lumisissa olosuhteissa. Räntää, lunta, räntää, vettä, paljon vettä, vettä ja viimaa. On aikamoinen raikas vuo. Tee maistui erittäin kivalta tässä kohtaa. Kengät on läpimärät. Vettä on kyllä vähän tullut kaikkialle. Enää parikymmentä kilsaa Ploiestiin ja sitten päivän ajelun siinä. Huomasit Bukarestiin. Joo. Matka jatkuu taas lämmiteltynä ja reippaana. Pyörää oli kyllä valitettavasti sateessa. Sen kun saisi vielä ennenkin sisälle kuivaa, niin ai että olisi luksusta. Noniin, mä oon saavuttu hotelli Presidentille ja mä näytän ihan uitetulta Volt-kuskilta. Siinä se on. Noniin. Nyt hotelli Presidentti. Tämä on just sen näköinen paikka, mihin voi tulla just tämmöisen uitetun volttikuskin näköisenä. Siinähän noita kamppeita onkin. Siis ei millään epäkunnioituksella tietenkään volttikuskeja kohtaan tehdä tärkeää työtä. Täällä on parveke. Se vähän lainehtii. Ja sitten kylppäri. Tämä on vähän tämmönen saarin tyylinen. 280 leitä. Onko se sitten niinku 50-60 euroa? Hyvä.
Ja menossa yöllinen ruohakureissu. Mä tajusin yhtäkkiä, että mä oon syönyt viimeksi aamiaisen. Sen jälkeen juonut kahvia ja teetä ja näin. Kengät on ihan läpimärät, joten mä otin mun varakengät, jotka näyttää sukilta. Ei ole sukat, ne on paljasjalkakengät. Jotenkin silti täällä pimeällä kadulla tämmöisessä kuin sukkasiltaan tuntuu, kun oikeasti kuuluisi mielisairaalaan. Tässä oli 2 paikkaa. Toista oli suosittu Prestige. Se on romanialaista ja sitten tässä on toinen paikka, jossa on kreikkalaista. Mä oon itse asiassa aika hyvin syönyt kyllä niinku romanialaista tähän mennessä. Sitä on aina suositeltu ja sitä mä oon ottanut. Mut me ollaan kuitenkin lähellä Kreikkaa, joten pitäisikö mun tällä kertaa kokeilla tätä Dionysos. Tän päivän ajeluista voitaisiin vielä sen verran mainita, että viima viilesi ensimmäisen keskisormen ja sitten peukalot molemmista käsistä, koska hanskat oli läpimärät koko päivän. Jossain kohtaa sitten, kun päästiin sieltä vuorelta pikkusen laskeutumaan ja oltiin ruuhkassa jumissa, niin siinä kohtaa alkoi veri kiertää sitten tuossa oikean käden keskisormessa ja se alkoi sitten sattua aika kunnolla. Vaikka olikin tiedossa, että tänään on rankka päivä, kyllä se silti yllätti. Maisemat oli mahtavat, mutta aina kun se märkä ja kylmä pääsee läpi, niin se vähän vie sitä kuitenkin sitä nautintoa siitä, että voisi niitä maisemia oikeasti katsoa sillain niin kuin kivasti. Hyvää huomenta. Tavarat on nyt paketissa ja on kuivunut jopa nämä hanskat. Uskomattoman hyvä. Kengätkin ilmeisesti aika hyvin. Matka kohti Bukarestia alkaa. Keli ei ole enää ollenkaan niin infernaalinen. Aurinko paistaa. Mikään super lämminhän nyt ei oo. Matka lähtee nyt. Kaupungilla on hyvä olla sporttina. Mitä mä en mitään mitään? Helvetistä. Kokeilen tätä, koska kaikki prätkätyypit juo energiajuomia ja kaikki autoilijat myös. Ja kun ollaan tien päällä, niin pitää noudattaa kulttuuria. Se maistuu ihan siltä, niin kuin muistin energiajuomien maistumankin. Se on jännä, että liikennevalot on vaan tässä, ei ole mitään lisävaloja tuolla. Kas niin, nyt on saavuttu tähän paikkaan, missä tämä pyörä asustelee. Ja sitten tämmöinen hotellihuoneesittely. Union Plaza on nimi. Tää on vähän tämmönen tavanomaisempi 4 tähden hotelli. Taas vähän näköalaa. Siinä on vähän tommoista entisaikainen arkkitehtuuri. Toiset tykkää, toiset ei. Gold Edition desinfioitu vessanpönttö. No niin, hyvä.
täällä ollaankin sitten loppureissu. Semmonen oli seikkailu Romanian vuoristossa moottoripyörällä. Jos oli kiva, tykkää. Jos ei ollut kiva, älä tee mitään.